Moro, mä olen Shakki. Ja tervetuloa katsomaan mun uutta videota, jossa mä näytän teille 7 Halloween lifehackia. Mennään ensimmäisen pariin. Eli siis, ensimmäisenä meillä on tämmönen karkkipääkallo, eli tällainen pääkallo. Näitä saa jostain, en mä tiedä. Niin nää on täynnä karkkia, mutta nyt sit kun sä oot syönyt nää, niin sitten sä voit kyllä pitää näkin mitä siellä on. Niin käyt hakee irttareita ja sit vaan niinku kaadat ne tänne. Yksinkertaista. No nyt näkyy täältä vähän huonosti, mutta tää on vähän niinku tämmönen kulho, mistä sä voit sit aina ottaa tällä niinku. Joten tää on, no, tää on aika hyvä. Mennään seuraavan pariin. Seuraavaksi meillä olisi tämmönen hohtava pääkallo. Tai no, ehkä pääkallo vaan. Eli siis otat tämmösen pääkallon, missä oli äsken karkkia. Sitten laitat tänne vaikka tämmösen tekokynttilä. Sitten laitat pää kiinni. Noin. Ja sit vaan niinku N-Y-T nyt. Vähän. Noin. Joo. Piti siis tehdä tämmönen kaukkaritemppu. Mut kuitenkin. Niin, joo. Tää on tuo tunnelmaa, jos on pimeetä. Tää näkyy tosi hyvin pimeässä. Mut joo. Mennään seuraavaan. Seuraavaksi me tehdään teemaan sopiva drinkki. Eli ota joku tämmönen hieno lasi. Sitten otat tämmönen joku lautanen, missä on vettä. Täällä on siis vettä. Ja sitten dippaat tän. On varovainen, ettei tää merkki. Dippaat tän tänne veteen. Kuuluu vähän pahoja ääniä. Silleen, että se on vähän kostea. Ja sitten otat toinen, missä on niinku sokeria. Dippaat sen niinku tänne. Silleen noille reunoille tulee niinku sokeria. Tää homma on vähän kusi, mutta eikä sen taittaa. Tää on ihan jees. Tää on vähän kusi, mutta kyllä te näette. Siinä on tommonen hieno. Ja sitten otat täältä mulla on tämmönen Freeway Orange. Se voi olla jaffaakin tai fantaa. Avaat tän täältä ja kaadat tuohon keskelle. Ja sitten sä voit laittaa jonkun pilli. Mulle nyt tässä on esimerkkinä pilli, mutta siinä nyt on hieno, joten mä nyt vielä testaan tätä. On muuten sairaan hyvä. Okei, seuraavaksi mulla on vähän hankalempi juttu. Eli siis hämähäkiseitti pitäisi saada tästä. En kyllä yhtään tiedä mitä tästä tulee. Mutta joo, aloitetaan. Eli tähän tarvii vaan kynän ja sakset ja paperi. Eli paperi taitetaan silleen niinku mä kyllä vihaan askalta, mä en tykkää kyllä yhtään. Tää pitäisi nyt jotenkin saada niinku täältä. No niin. Tämähän alkaa onnistua. Eli siis tällaiseksi. Niinku tällainen. Sitten leikkaat niinku tän osuuden pois. Silleen niinku boing. En yhtään tiedä mitä tästä tulee. En tosiaankaan tykkää tästä hirveästi. Sitten kun on tämmönen pyramidi, niin taitat sen tälleen kahtiin. Näin. Sitten kun sulla on tässä tällainen, niin sä taitat tälleen. Ja sitten tän toisenkin puolen. Mitenköhän tää? Tää on varmaan jää. Tää on kyllä tosi hankalaa. Sitten tästä vaan leikkaat, kun tää on tämmönen jäätelötötterö, niin leikkaat tästä vielä vähän jäätelötötterön näköisemmän. Ja sitten sun pitää laittaa tässä, kun on tämmönen jäätelötötterö, niin pitää piirtää tähän niinku tällaisia niinku vähän niinku tällaisia linnanmuurin tällaisia tollasia. Sun pitää piirtää tähän koko matkan ajan tonne kärkeen asti. Ja sitten kun sä olet sen tehnyt,
tän meni ihan huonosti. Ja sitten, mitäköhän tästä tulee? Tää on kuitenkin tällainen. Ja sit leikkaat niinku nää pois. Niinku tälleen. Leikkaat täältä nää pois. No, niin kuin huomasitte, niin mä nyt vahingossa vähän leikkasin tätä yli. Tästä ei nyt ihan tullut, miten te nyt pitäisi teille sanoa? Että tästä ei nyt ihan tullut ämärkiseiden näköistä. No joo. Ei tällaista tarvitse. Joo. Nyt vaan. Tää meni jotenkin pieleen. Mutta te voitte nyt kirjoittaa vaikka jonkin TikTokiin, että tai YouTube, että miten tehdään hämähäkisettipaperista. En mä nyt teille tätä näytä. Tää meni nyt vähän pieleen, mutta mennään seuraavaan pariin. No niin, seuraavaksi meillä olisi. Tää ei tietenkään kaikille, mutta tää on Prime. Jos sinä omistat nämä Primeit, niin tai tietenkin sä voit kyllä niinku käyttää muitakin Primeja, mutta tää on aika lyhyt. Laitat vaan nää, ja tää varsinkin, kun mä hohtaa pimeässä, jossa niinku, eli Glowberry, niin jos sitä osoittaa valolla ja laittaa niinku pimeäseen, niin sit se niinku hohtaa. En oo testannut. Ja sitten no orange on vaan orange. Se on vähän niinku kurpitsa. Niinku värinen. Nää vaan laitat tälleen, niin eiköhän sitä hyvä tule. Mennään seuraavaan. Eli seuraavaksi meillä olisi tällainen niinku ketjut. Eli siis niinku ketjut, jotka roikkuu katosta. Eli siis tarvit tämmösen niinku kartongi tai paperikin käy, mutta mielellään joku ei vaan tavallisen värinen. Sitten leikkaat tästä vaan tämmösiä suikaleita. Tällaisia. Ja sitten voit laittanut, eli leikannut kaikki, niin sitten otat teipin. Mielellään semmonen niinku, semmonen läpinäkyvä teippi. Ja sitten täältä, eli teippi, tällainen teippi, läpinäkyvä. Leikkaat tästä tämmösen pienen palan, mitä sä sitten tulet käyttämään tässä. Kun sä laitat nää tälleen. Mä sanon, mä en oo yhtään hyvä askertelus. Ja sitten, voisiko tää toimia? Noniin. Sitten vaan laitat nää tälleen kiinni, että tästä tulee tämmönen rinkula. Tällainen. Silleen, että se näkyy. Ja sitten otat toisen teipin palasen ja toisen tällaisen. Ja laitat siitäkin tämmösen ympyrän. Ja teippaat ne kiinni. Niinku tälleen. Noin. Joku ei niin. Mä nyt taas unohdin. Eli tää pitää laittaa täältä ympäri. Vähän niinku ketju. Sitten laittaa tää tälleen. Ja sitten vaan jatkat tätä. Tästä tulee semmonen hieno ketju. Sä voit sit laittaa sen vaikka katosta roikkuun. Ja sit jos sä onnistut siinä hämähäkisetissä, sä voit vaikka laittaa se jollain siniterällä tähän, niin sit se on hieno. Mutta mennään seuraavaan. Eli seuraavaksi on tämmönen niinku kurpitsa. Tää ei oo oikea kurpitsa, mutta tällainen. Eli siis mandariini. Leikkaat täältä noin. Otat täältä vaikka tämmösen mandariini. Ja sitten hetken pyörittelet sitä tässä kädessä. Niin tälleen.
vaikka tälleen heitellä sitä ja tehdä vaikka näin ja pyöritellä vaan tätä tässä. Noniin, nyt eiköhän sitä on nyt pyöritelty ihan tarpeeksi. Ja sitten vaan rupeat ottaa tätä kuorta pois. Tälleen. Otat vaan tätä kuorta. Nyt kyllä näyttää aika pahalta. Tähänkö tää nyt joutui? Nyt täytyy kyllä ottaa toinen mandarina. Tää meni nyt vähän pilalle. Eli sun pitää vaan niinku pyöritellä ja toivoa, ettei siihen jää sitä niinku valkosta. Ihan niinku itse mandariiniin. Täytyy oikeasti toivoa, että pyritään vielä hetki. Eli siis tälleen niin painat sitä oikein kovaa, että siihen kuoreen tarttuu se valkoinen. Ja nyt täytyy vaan toivoa. Ei kun jes! Täällä on vähän. Eli siis sillä, että se niinku itse mandariini näkyy sieltä. Ja sitten tietenkin sä voit kuoria vähän sitä, vielä niitä valkoisia siitä päältä. Boing, boing. Joo, eli niinku tällainen, mut sitten näitä voi tietenkin kuoria, niinku näitä valkoisia. Et se näyttää vähän niinku kurpitsalta. Sitten sä voit näitä vaan silleen niinku syödä. Joten tää on niinku tämmönen minikurpitsa. Ja joo, se olikin siinä ja toivotan nyt kaikille hyvää Halloweenia. Ja joo, koska se nyt on tiistaina, viimeinen päivä lokakuuta, niin joo. Tää video oli tässä. Nähdään ensi videossa. Tykkää videosta ja kavereille ja tietenkin tilaa kanava. Se on seuraavassa, tai nähdään seuraavassa videossa. Se on moro.